Tampereen elokuvajuhlilla nähtävä Demokratia vaarassa -teemaohjelmisto pysäyttää meidät pohtimaan demokratian tilaa. Ohjelmistossa nähdään elokuvia eri vuosikymmeniltä, niin Suomesta kuin maailmalta. Ohjelmisto jakautuu 3 näytökseen, joissa käsitellään arkipäivän demokratiaa, kansalaisaktivismia sekä nähdään Jouko Aaltosen pitkä dokumentti Miten korjata maailma vuodelta 2023. Demokratia vaarassa -näytösten ohessa järjestetään myös kaikille avoimia paneelikeskusteluita sekä seminaari yhteistyössä Tampereen yliopiston demokratiatutkimusverkoston kanssa. Mä oon Matias Heikkilä, politiikan tutkija Tampereen yliopistosta. Mä olen Jouko Aaltonen, dokumenttielokuvan tekijä sekä ohjaaja että tuottaja. Lauri Lahikainen, olen yhteiskuntafilosofian ja etiikan tutkija Tampereen yliopistossa. Mä oon Otto ja mä oon mukana tämmössä Elokapinan videotiimissä. Ikään kuin tapa ihmisten keskenään järjestäytyä, sopia yhteisistä asioista. Yhteistä päätöksentekoa samanarvoisten tai yhtä samanvertaisten ihmisten kesken. Demokratia ei ole vain parlamentaarista, ei vain edustuksellista demokratiaa, vaan demokratia on laajempi käsite. Mielenosoittaminen ja sananvapaus on todella olennainen osa demokratiaa. Demokratia on maailmassa uhattuna. Sen takia, koska maailmanpoliittinen tilanne on kiristynyt, autoritäärisesti johdettujen maiden määrä on lisääntymässä ja ylipäätään ilmapiiri on koventumassa. Eli onko politiikassa tarjolla vaihtoehtoja, sellaisia vaihtoehtoja, mitä sitten kansalaiset kaipaa? Esimerkiksi jos ihmiset kokee, että heitä ei edusteta, niin silloin monesti saattaa nousta jotain tämmöisiä vähän radikaalimpia, ehkä populistisiksi kutsuttuja poliitikkoja, jotka sitten nousee edustamaan näitä porukoita, jotka on aikaisemmin kokenut, että heitä ei edusteta. Tämmöiset jo ehkä vähän vanhoiksikin luullut nationalistiset ja äärioikeistolaiset arvot on selvästi palautuneet. Toisaalta vaikuttaa siltä, että kun demokratia lähestytään tietyllä mittareilla, katsotaan vaikka lehdistönvapautta tai sananvapautta tai äänestysaktiivisuutta, niin demokratia ei ole välttämättä hirveän paljon enempää uhattunut kuin aikaisemminkaan. Mutta sitten jos ajatellaan tätä, että ajattelee, että demokratia on samanarvoisten ihmisten tai yhdenvertaisten ihmisten yhdessä päättämistä, niin silloin meillä on monenlaisia yhteiskunnallisia ilmiöitä meneillään, jotka jollain tavalla ehkä erottaa ihmisiä toisistaan tai eriarvoistaa ihmisiä. Koulutus, eli ihmisillä täytyy olla tietoa siitä, mitä maailmassa tapahtuu ja minkälaisia vaikutusmahdollisuuksia heillä on. No mä luulen, että demokratiaa ei tarvi suojella millään erityistoimeilla. Että se, että yhteiskunnassa on jännitteitä ja paljon erilaisia mielipiteitä, niin se mun mielestä kuuluu olennaisesti demokratiaan. Koska tämä on semmoinen asia, mitä esimerkiksi diktatuureissa ei ole. Että diktatuurit voi olla päälle päin, voi vaikuttaa tosi yhtenäisiltä ja että siellä ei ole hirveästi eri puraa. Mutta se on vaan merkki siitä, että se yhteiskunta on tiukasti kontrolloitu. Ihmisten oma aktiivisuus, kansalaisaktivismi, äänestäminen järjestöissä tai puolueissa toimiminen. Lähidemokratia on tärkeä, asukasdemokratia on tärkeä ja on tärkeää myös, että ihmisillä on demokraattisia oikeuksia esimerkiksi työpaikoilla. Eli demokratian niin kuin ytimen kannalta on olennaista se, että se tulee toteutumaan läpi yhteiskunnan. Demokratiaa voi edistää joka päivä käyttämällä sitä. Käyttämällä sananvapauttansa ja ilmaisuvapautta ja kokoontumisvapautta. Kyllä se kaikkein tehokkain on julkisuus. Se, että tuodaan asioita julkisuuteen, nostetaan esille sellaisia näkökulmia, joita tiedotusvälineet ei ole ymmärtäneet nostaa julkisuuteen tai joskus eivät ole halunneet nostaa julkisuuteen. Että semmoinen mielenilmaisu, joka ei saa mitään huomiota, niin se ei ole tehokas mielenilmaisu.
ihmisillä täytyy olla tietoa maailmasta, jotta he voi muodostaa oman mielipiteensä, ja se mielipide perustuu jotenkin faktoihin ja sitten siihen, että ihmiset pystyy yhdessä pohtimaan, että mitä meidän kannattaisi tässä tilanteessa toimia, missä me ollaan. Media on yksi niistä foorumeista, jossa demokratiasta keskustellaan. Mä ehkä toivoisin medialta vähän enemmän semmoista niin kuin itsekritiikkiä. Media tuppaa olemaan semmoinen keskiluokkainen ja ehkä vähän jopa omahyväinen. Jotkut tutkijat ajattelee, että tällaiset niin kuin sosiaalisen median kuplat on yksi uhka demokratialle, mutta samalla ne voi muodostaa niin kuin uusia demokraattisen keskustelun paikkoja. Taide voi olla tapa kuvitella, että mitä tulevaisuudessa voi olla tai mitä erilaisissa tilanteissa voisi tapahtua. Eli tämä on yksi osa, että me saadaan taiteesta sellaista apua sen ajatteluun, että millaista tulevaisuutta me haluttaisiin elää. Toinen, mitä taide voi kertoa meille, niin on se, että miltä asiat tuntuu jonkun ihan toisenlaisessa tilanteessa elävän ihmisen näkökulmasta. Ja tämä on myös demokratialle olennaista, että jos halutaan, että demokratia on niin kuin yhteistä päätöksentekoa yhdenvertaisten ihmisten kesken, niin se tarkoittaa, että meidän täytyy myös ymmärtää ihan erilaisissa tilanteissa eläviä ihmisiä. Mä ajattelin, että taiteella on tässä myös tärkeä rooli. Elokuvani Miten korjata maailma kertoo 2000-luvun alun suoran toiminnan liikkeistä ja aktivisteista, jotka siinä liikkeessä toimivat. Mä oon tehnyt aikaisemmin aika paljon elokuvia erilaisista liikkeistä, poliittisista liikkeistä, mutta myös esimerkiksi uskonnollisista liikkeistä. Tästä 2000-luvun aktivismista, siitä ei ollut tehty elokuvia. Sitä on ylipäätään käsitelty aika vähän, päinvastoin kuin ehkä jotakin toisia aikaisempien vuosikymmenien liikkeitä. Ja näin mä koin tärkeäksi sen, että myös tätä aihetta käsiteltäisiin dokumenttielokuvan keinoin. Haastateltiin tämmöistä vanhaa metsäaktivistia. Ja se sitten mainitsi tämän Talaskankaan, että kuinka hän oli ollut siellä 15-vuotiaana mukana. Ehkä prioriteettina on se, että muistetaan ihmisiä, että kuinka kriittinen tilanne on ja kuinka paljon on asioita, jotka on jätetty tekemättä, jotta niin kuin ihmiset ei vaipuisi tämmöiseen apatiaan. Että jos ei anneta tämmöisiä positiivisia esimerkkejä onnistuneista kampanjoista, niin sit sekin saattaa vaikuttaa ihmisen apatiaan, joten se oli meille tärkeää, että me pystyttiin esittelemään tämmöinen tapaus, missä ympäristöliike sai suuren voiton. Odotan sitä, että sieltä tulee jotakin sellaisia näkökulmia ja yllättäviä ajatuksia, joita en olisi itse koskaan voinut tulla omassa päässäni ajatelleeksi. Demokratia ei ole, se ei ole mikään ikään kuin sukupuuttoon kuoleva eläin, jota sellaisenaan pitäisi säilyttää tai pelastaa. Demokratia on prosessi. Se on työkalu ja keino tehdä maailma paremmaksi. Mä toivoisin meille kaikille semmoista tiettyä rohkeutta ottaa enemmän siitä tilaa ja ikään kuin tilaa yhteiskunnassa, tilaa päätöksenteossa, koska tämä ei ole joku systeemi, joka on ikään kuin asetettu jonkunlaiseksi ja se ei voi siitä muuttua. Jos sä haluat, että se muuttuu, niin siihen on mahdollisuus, että sä voit vaikuttaa siihen. Niin rohkeutta ja uskoa siihen, että omiin asioihin pystyy vaikuttamaan.